kasvo on joutunut nostaa, että meni huono. Ei tullut merkkejä. Katso taas tuloksia sieltä. Jaa, no yllättävän hyvin. Jaa, mä neljäntenä siinä. Mä oon tämän ryhmän paras kuljettaja. Erittäin että no joo, ehkä se ei ole niin hyvä juttu sitten kuitenkaan tästä lähteä neljännestä paikasta. No niin, siellä tuli kolaria. Vähän perä lähti irti, mutta onneksi sai vaihtoehtoja hyvin. Ja täällä mennään sitten peräkanaa. Ottaa kiinni. No. Kyllä täältä noustaa virheitä vastustaja tekee, että ei mitään kuin vaihtaa raossa. Takana tulee oikein kohta. Pääsee ohittaa tuota yritystä, mutta yrittää. Yksi on siinä kärkiä 4,6 sekuntia, että no, se on hyvä markka ja nätistä, eikä lähde sitä höntyillä ihan tyhmästi. Tää se tässä oli. Ja päästäänkin pitää minä sitä pidättelemään, kun pysty pidättelemään. No, siinä on vähän jännät paikat, onneksi ei pyörähtänyt eikä mitään. Kaksi kierrosta. Ja kun lähellä pitää pääsee tuohon imuun. No, ei tullut väliä. Hittolainen. Pääsin keskittyä taas vastustajan. Näin kävi. No, samalla lailla kuin edellisen kautta. No joo, ja se oli siinä. Ei kasetti ihan hyvin se. Tulokset. Elikkä oltiin kolmantena. Ai reitingin on noussut 47 pistettä. Ja tota no niin, lisenssiinkin tuli plus 0,8 lisää. Mutta ihan hyvä, ei siinä mitään.